Moi. Viime viikon VenTV:ssä oli välähdyksiä siitä, mitä mun arkiseen aherrukseen täällä eduskunnassa kuuluu. No, tällä kertaa kuvituskuvina on tietoa siitä, mitä mun arkiseen työhöni eli työkseni täällä teen täällä lisärakennuksessa. Varsinainen puheenaihe tällä kertaa on Euroopan unioni ja sen kehittäminen, koska siitä tällä viikolla pääministeri antoi hallitukselle ilmoituksen. Oppositioviesti demareiden, vihreiden oli lähinnä se, että hallitus ei ollut riittävän aktiivinen EU-politiikassa. Kertoksen sitten, että no missä pitäisi olla aktiivinen ja miten ja mitä asiaa jäi. No eipä ne juuri sitä kertoneet, mutta kuulemma hallitus ei ollut riittävän aktiivinen. Aika paljon on puhetta myös euron kehittämisestä. Meillä kaikilla suomalaisilla on aika kielteiset muistot eurokriisistä ja Euroopan velkakriisistä. Sehän tarkoitti sitä, että jos vaikka Kreikassa valtio, kansalaiset elivät yli varojensa ja velkaannuivat aivan mielettömästi ja koko talous uhkasi olla kaatumassa, niin sitten yhdessä pelastettiin Kreikan taloutta antamalla Suomestakin erilaisia vakuuksia sille, että Kreikka sitten sai lainoja. Eli suomalaisten veronmaksajien piikkiin otettiin Kreikan veronmaksajien murheita. Miksi? No, jotkut ehkä ajattelee siksi, että me eduskunnassa ollaan vähän hulluja. Toiset ajattelee, että se on sitä EUn sisäistä solidaarisuutta, että kun toisella menee huonosti, niin sitten toisen maan kansalaiset menee ja panee omaa rahaa likoon. Mä en hyväksy kumpaakaan selitystä. Mun mielestä kyse oli siitä, että oli meidän oma etumme olla pelastamassa Kreikan taloutta. Miksi? No siksi, kun oli tämmöinen tartuntavaara, että jos Kreikassa olisi mennyt tosi huonosti ja koko maa olisi kaatunut, niin sieltä se eurokriisi olisi levinnyt ja vaikuttanut erittäin vahingollisesti koko euroalueella ja myös Suomeen. Mä rinnastaisin tilannetta tämmöiseen rivitaloon, jossa kaikki asuu omassa kämpässään, ja sitten siellä on sovittu säännöt. On sovittu, että noudatetaan tiettyä kuria, kuka ei juo viinaa myöhään yöllä eikä ainakaan röökaa samalla kuin juo viinaa ja niin edelleen. No sitten siellä päädyssä asui kuitenkin yksi tyyppi. Ja mitä se teki? Se joi viinaa ja poltti tupakkaa sillä seurauksella, että sen kämppä syttyi palamaan. Tässä tilanteessa, jos ei ole mitään sellaisia palomuureja, ei ole mitään palokalustoa paikalla, niin totta kai se tulipalo on levitäkseen sieltä ekasta asunnosta seuraavaa ja sitä kautta myös meidän asuntoon ja polttamassa sen. Sellaisessa tilanteessa ei hirveästi auta, että me sanotaan, että oma vika, kuka käski olla sika. Vaan kyllä meidän yhdessä pitää ryhtyä toimiin rajoittamaan sitä paloa, jottei myös oma kämppä siinä samalla menisi savuna ilmaan. No nyt kun euroa on kehitetty, on perustettu pankkiunioni ja sen yksi keskeinen tarkoitus on se, että päästään siitä sietämättömästä tilanteesta, että pankkien voitot on yksityisiä, mutta sitten kun niillä menee oikein surkeasti, niin tappiot kuuluukin veronmaksajien piikkiin. Se on täysin sietämätöntä. Ja nyt on päästy semmoiseen tilanteeseen Euroopan pankkiunionissa, että kun pankit menee aivan surkeasti, niin se on sijoittajavastuu, joka ottaa sen piikkiinsä. Eli ei veronmaksajat, vaan ensisijaisesti omistajat, toissijaisesti velkojat ja kolmassijaisesti suurtallettajat. Ne on vastuussa sen pankin ongelmista, ei veronmaksajat. Tämä on pankkiunionin kautta tehty ja saavutettu ja se on erittäin tärkeä tavoite. No mitä euron jatkoon tulee? Me ei Suomessa eikä kokoomuksessa hyväksytä semmoista ajatusta, että jos taas siellä jossain eletään yli varojen, velkaannutaan yli varojen, niin se on meidän kansalaisten ja veronmaksajien velvollisuus jotenkin jeesata. Ei ole. Vaan me ajetaan ei tällaista yhteisvastuuta, vaan markkinakuria. Eli että markkinat toimisi niin, että jos joku elää yli varojensa, niin sen on vaikeaa tai ainakin hirveän paljon kalliimpaa sen maan saada lainaa. Ja toivotaan, että tämä markkinakuri on se, joka tämän ongelman poistaa. No, paljon muutakin puhuttiin, mutta siihen ei ole nyt mahdollista mennä. Eli tämä tällä kertaa. Oikein hyvää jatkoa kaikille ja tavataan taas. Moi! Jos mä aloittaisin tästä. Missä se mun veitsi oli? No, aina joku soittamassa. Terve! Joo, mitäs sinne ministeriön kuuluu? Joo, ai kuule, se perustuslakivaliokunnan juttu. Hei, kuule, mulla on just alkamassa yksi tosi tärkeä kokous, että voisitko sä soittaa tuolle Suville? Suvi Pohjonen, Suvi on mun avustaja, niin se tuntee asian, se tuntee paremmin kuin minä. Joo, soita sille. Okei, hyvä, kiitos.
Moi. Päästiin siitäkin ministeristä. No niin, missäs mä olin?